Akulla on kyllä oma hieno potero. Mikä tää on? 2.3. Vino-kone ihan selvästi. Mitä siinä on? Parista. Niin. Niin. Tämä tuli ihan tuohon vakioon. Kyllä, kyllä. Tämä on peruspaikka. Siinä on näköjään aika monta hihnaa pyöri. Siellä on mikä siellä on ohjausta, jos on tuolla alhaalla ja laturi on niin, jo ilmastoinen komporatori. Siinä sitä on insinööri miettinyt, mitäkään hihnat laitetaan pyörimään. Tää on vielä varmaan kiilahihnaa. Niinhän nuo vielä on.